Kristinuskon perusasioista on kysymys tavallaan. Semmoinen johdantokurssi kristinuskon perusasioihin on rippikoulu. Nykymuotoinen rippikoulu on aika paljon muuttunut niistä ajoista kuin mitä on ainakin itse käynyt. Eli rippikoulussa opetellaan kyllä niitä asioita, mutta toivon mukaan se onnistuu aika paljon rennommissa merkeissä kuin jossain koulussa. Eli käydään läpi tärkeitä asioita, mutta se voidaan tehdä musiikin tai piirtämisen tai näytelmän tai vaikka jonkun muun taiteenlajin keinoin. Et käydään läpi ihan niitä tärkeitä kristinuskon perusajatuksia, mutta mahdollisimman monipuolisesti ja mukavilla eri tavoilla. Silloin kun kristinusko oli nuorta, niin oli tapana, että ihmisiä kastettiin aikuisina. Ja silloin oli luontevaa, kun aikuisia kastettiin, antaa heille kristinuskon perusopetus niin ennen sitä kastetta. Mutta nykyään, kun useimmat meistä on kastettu 2 kuukauden iässä, niin eipä paljon kannata antaa opetusta. Eli se opetus, joka ennen annettiin ennen kastetta, niin annetaan nykyään sitten noin 14-15 vuoden iässä. Kyllä Ripalle kannattaa tulla, koska täällä on paljon mukavia kavereita, tutustuu uusiin ihmisiin ja varmasti myöskin monipuolisten keskustelujen kautta niin vähän paremmin niihin vanhoihin tuttuihinkin ja vähän uudelta kantilta. No nyt vähän nolottaa tunnustaa, mutta itse asiassa kohokohta oli se, kun talvella laitettiin kanttorin Datsunin pakoputki täyteen lunta. Mun Riparin kohokohta oli kyllä yhteiset hetket meidän pienryhmän kanssa ja meidän oman isosen kanssa. Monesti istuttiin järven rannalla laiturilla ja puheltiin monennäköistä ja pidettiin yhdessä hauskaa. Ripari ei ole todellakaan mitään aivopesua tai uskoon pakottamista, vaan avoimesti keskustellaan asioista ja tarjotaan semmoisia työkaluja, joilla jokainen voi sitten ihan omakohtaisesti rakentaa sitä omaa uskoaan ja elämän taivalta.